Morjesta Tripeltä ja tänään ajetaan 20 kilsan aikaa jo. No niin, tänään on vuorossa Heltri Cupin virtuaaliosakilpailu aiheena 20 kilsan tempo, eli aika ajo. Sama reitti kuin viime vuonna, mutta tuplasti pidempänä, eli tällä kertaa 2 kertaa Kuusijärven ympäri. Mulla on tässä nyt lämmittelyt alla. Ajelin tossa semmonen reilu 1,5 tuntia ja yksi semmonen kunnon all out -rykäsy, keuhkojen avaus siihen mukaan. Ja sitten vähän tästä hengitystä tasaillaan ja rullailen tästä lähtöpaikalle ja sen jälkeen ruvetaankin sitten paukuttelemaan toisesti se, mikä jaloista irtoaa. Joten katsotaan mitä käy. Ja kurkataan seuraavaksi minkälaisella kalustolla ollaan liikkeessä. No niin, otetaan tämmönen pikainen kalustokorneri tähän väliin. Eli tommonen vehje alla. Jotkut ehkä muistaa, viime vuonna oli eri laite. Nyt ostin tossa talvella tommosen Cervelon P3. Tulee pyörän mukana, tuli tommonen överilätty tonne taakse. En tiedä onko siitä nyt mun tasaiselle tekijälle hirveästi hyötyy, mutta ei siitä nyt haittaakaan oo. Ja jos ei muuta, niin unelmissa menee kovempaa. Edessä tommonen Zipin 808. Mahtikiekko tuolla eessä. Sähkövaihtajat. Päässä toi pönttö. Ukolla naurettava skinsuitti. Sellaista. GCN ohjelmasta tuttu. Tai showsta tuttu. Varusteboksikin featuroidaan mukana, koska ollaan niin aeroa. Ei muuta kuin hypätään sen jälkeen kärsimään tuohon 1,5 tunniksi. Katsotaan miten se 20 kilsaa kulkee. No ennen tuota kisaa mä ihmettelin jonkin verran aikaajan vauhdin jakoa, koska se nyt on aika uusi ja tuntematon maailma mulle. Matka alkaa olla tossa 20 sen verran pitkä, että ainakaan mun jalollista ei pysty vetää ihan täysillä koko pätkää. Aika usein toistuva vinkki, minkä mä löysin netistä sitten, oli niin kutsuttu negative split, eli sen voisi tulkita niin kuin nouseva tehoiseksi. Eli käytännössä se matka jaetaan kahtia, joista sitten se jälkimmäinen puolisko ajetaan sitten nopeampaan. Ja toinen toistuva teema oli koko ajan, että alkua ei saisi vetää liian kovaa. No mä sitten päätin kysyä IK32 kokeneelta tyypeiltä, että mitäs niillä olisi heittää vinkkeinä. Ja sainkin sitten oikein mielenkiintoisia vastauksia sieltä konkareilta ja kovan tason aika-ajajilta. Välillä vastaukset meni aika deepiksi kamaksi, joka mun tasoiselle tekijälle meni jo vähän yli hilseen, mutta hyvältä kuulosti ja viisalta. Semmoinen jännä vinkki, mitä sieltä suositeltiin, niin oli semmoinen niinku U-muotoista tehokäyrää. Eli siinä on ideana, että alkuun niinku alkuinnostus ja jännitys ajetaan pois jaloista ja sen jälkeen vähän niinku rauhoitellaan tilannetta ja sitten lopussa isketään kaikki irti koneesta. Eli jos katsoo sit niitä tehokäyrää siinä, niin sen pitäisi tehdä olla semmoinen U-muotoinen, eli keskeltä silleen nuupahtava ja sitten loppuun kohti nouseva. Yritin sitten toteuttaa sitä ihan huvin vuoksi ja huomasinkin, että en ajanut sitä läheskään tarpeeksi kurinalaisesti. Mä ajelin niitä mäkiä ihan liian isoilla tehoilla, jonka takia sit siitä joutuu maksaa hintaa ja toipumaan siitä, joka johtaa sitten semmoiseen niinku niiden tehojen aika isoon sahaamiseen. Eli se, mitä tästä nyt oppi, niin pitäisi osata malttaa ja olla tosi kylmäpäinen sen vauhdinjaon ja tehojen kanssa. Tähän nyt vielä tommonen rankasti silotettu käppyrä tai tehokäppyrä tosta mun vedosta ja näyttää aika lineaariselta ja nousee se nyt loppuun kohden, mutta
ehkä jos tuossa nyt oikein siristelee silmiä, niin voi siitä saada niin kuin hyvällä mielikuvituksella tuommoista pientä uun muotoa. Mutta jälleen kerran opittiin uusia juttuja ja ehkä sitten ensi kerralla menee sitten tehojaat vähän paremmin. Huhhuh. Tempo ajettu. Mun mielestä meni ihan hyvin. 20 kilsaa, 31, 34 ja risat. Keskari 37,8 pyöristetysti. Tässä on kuitenkin toi Kuninkaan mäki tossa loppu kolmanneksella, joka on aika jyrkkä sit yhdessä kohtaa, että mulla tippuu vauhit sinne ainakin 15, niin sitä on paha kompensoida tossa muualla, mutta verrattuna viime vuoden siihen kymppiin, niin melkein samaa vauhtia pystyin pitämään, että täytyy olla silleen tyytyväinen. Mutta tänään nyt ei irronnut enempää. Normalisoidut vatit oli 245, joka no, sehän nyt on paljon alempi kuin mun laskennallinen FTP, mutta en mä tossa TT-asennossa kyllä en mä saa siitä vaan niitä samoja tehoja irti. Mutta toisaalta sit ollaan kyllä aerompia, joten varmaan siinä päädytään jonnekin plus miinus nollaan, mutta ei siitä vaan enempää irtoa. Ehkä se on semmonen, mihin vaan täytyy tottua ja harjoitella. Mutta tällaista repimistä tällä kertaa. Kiva kun katsoitte, laittakaa kanava tilaukseen ja menkää tykkäilemään Instagramiin popuppi nyt. Nähdään taas ensi videolla. Katsotaan missä kärsitään seuraava kerralla.